Voisi oikeastaan kiteyttää kahteen eri asiaan, että Invaliditto ajaa vammaisten asioita täällä Suomessa. Ja sitten toinen iso alue on se, että me tuotetaan erilaisia palveluita vammaisille ihmisille. Ja varainkeruun merkitys on sillä tavalla tärkeä, että me turvataan sillä meidän järjestötoimintaa, eli jäsenistöön ja tämmöiseen vaikuttamistoimintaan tarvitaan varoja, joita ei muualta saada, niin niitä sitten tällä meidän varainhankinnalla saadaan. Ollaan vähävaraisille vammaisille kerätty avustaja koiratoimintaa, ollaan kerätty varoja, ollaan hankittu koiria tai muuten kehitetty toimintaa. Ja yleensäkin meidän jäsenistölle suunnitautunut koulutus ja tämmöinen virkistystoiminta on yksi meidän kohteita. Meillä on pitkään ollut puhelinmyyjiä, jotka soittelee yrityksille ja yksityisille ja haluttiin sitten jonkinnäköinen ohjelmisto, jolla voidaan sitten seurata, kuinka paljon soitetaan ihmisille, yrityksille ja tätä kautta Provadi tuli sitten valituksi meidän ohjelmistoksi. Salesforce pelaa todella hyvin yhteen Provadin ICCn kanssa ja me ei itse asiassa huomata sitä eroa, että meille se on yksi ja sama näkymä ja tavallaan yksi ja sama ohjelma, että se toimii toistensa sisällä ne ohjelmat ja toimii aika mutkattomasti sitten. Mun tehtäväni täällä varainhankkijana on olla yhteyksissä yrityksiin ja yksityishenkilöihin, eli olen puhelintyössä ja puhelimitse yritän sitten saada mahdollisimman paljon tukea Invalidiliiton tärkeälle työlle. Provadin ICC toimii ensinnäkin sillä tavalla, että kun me avataan meidän koneet, niin meillä on heti tarvittavat asiakasyhteydet saatavilla. Ja yhdellä klikkauksella päästään soittamaan asiakkaalle, pystytään päivittämään asiakastietoja, nähdään kaikki asiakastiedot heti saman tien siinä yhdellä näytöllä. Ja me pystytään seuraamaan tämän Salesforcen avulla esimerkiksi meidän oman työn raportteja ja pystytään hakemaan asiakkaita. Sitten meillä on siellä käytössä chatteri, joka on äärettömän nopea yhteys niihin henkilöihin, jotka avustaa meitä meidän myyntityössä. Tällä hetkellä pystytään seuraamaan myyjiä ihan eri tavalla, kuinka kauan puhelut kestää, miten paljon soitetaan ja ennen kaikkea pystytään kuuntelemaan myyjien puheluita. Että tämä kaikki tietysti nostaa meidän laatua ja me halutaan valvoa sitä koko ajan, että me tehdään laadukasta ja hyvin eettistä puhelinmyyntityötä. Provadin kanssa yhteistyö on pelannut ihan hyvin, että sieltä tulee aina välillä hyviä ideoita ja uusia näkemyksiä. Kun ollaan kehitetty järjestelmiä, niin Provadi on kyllä ihan mukana aina ollut innolla niissä.